No niin. Tämä muistuttaa vähän Helsingin rautatieasemaa. Vähän joo. Tuli heti kodikkaampi olo. Niin, että missä se City 17 on Pääseekö itse asiassa? Nikola Niin. No niin, nyt taitaa olla Nikolakin Nestol. And here we go. Rise and shine, Mr. Freeman. Rise and shine. Not that I wish to imply you have been sleeping on the job. No one is more deserving of a rest, and all the effort in the world would have gone to waste until... Well, let's just say your hour has come again. The right man in the wrong place can make all the difference in the world. So wake up, Mr. Freeman. Wake up and smell the ashes. Smell the ashes, okay. Selkeästi. Näyttää huomattavasti paremmalta tää peli kyllä. Onhan tää huomattavasti. Jep. No matter how many times I've been relocated, I never get used to... Tää on Tampereen ratikka. Tuore uusi ratikka. City 17 on... Jep. Ilmeisesti Tampereen päällikkö. Well... End of the line. Welcome. Welcome to City 17. Aa, mun matkalaukku onkin tässä. Hei, joku semmonen, vastasi. Minkä näköinen mä oon? Onks mä oon semmonen vähän vanhempi? Vanhempi mies, joo. Joo, sä oot yes, joo. No. Tuotti muuten viimeks kuvaan tää lentävä, lentävä drooni. Okei. Okay. Mä yritin kuulata sitä robottia, että se soitti vaan lattia, mutta se ei onnistunut. Jos me tota, kiilotetaan Nikola tähän pahvilaati. Se on liian pieni siinä. Jos sen irto pää mahtuu. Jos sä met silleen sikiöasentoon, niin sitten ehkä mahtuisi. Ei, tuolla on Welcome. Matkalaukku vasemmalla. Welcome to City 17. You have chosen, or been chosen, to relocate to one of our finest right, remaining moving, urban geez. Centers. I thought so much of City 17 that I elected to establish my administration here. Mitä vittua? Hei! Mitä? Mä heitin sitä matkalaukkua. Miten näitä heitetään? Eestä. Eestä otat vaan sen tota... Oi fi... Heitä sitä... Pullolla. Ouch. Olisi väkivaltaa. Sä haluat, että me liikutaan eteenpäin. Jaa, tää joo! Kärkuu. Overwatch stopped our train in the woods and took my question. Tää on hauska. Welcome. Welcome to City 17. Onks kellään muuten OBS päällä tai millään? Tottakai. Joo, mulla on päällä. Mä mietin, että mä voisin laittaa. Mä olin laittaa sen päälle. Joo, sun ei kannata nauhoittaa Nikola. Mulla on tosiaan nauhoitus päällä. Se vieri mitään. Tore. I've been proud to call City 17 my home. And so, whether you are here to stay or passing through on your way to parts unknown, welcome.
vedän hauskaa. Dr. Breen again? I was hoping I'd seen the last of him in City 14. I wouldn't say that too loud. This is his base of operations. Tästä ei tulos kahdesta puhelin. Been chosen to relocate to one of our finest remaining urban centers. I thought so much of City 17 that I elected to establish my administration here. In the citadel so thoughtfully provided by our benefactors. Jos me hiivittäis tosta. I've been proud to call City 17 my home. Miten me ollaan kielellä tekemässä? No miltä tää näyttää? Okei, mennään. Miltä tää paikka susta näyttää? Mulla on jossain metroasemalla tai jollain. City 17 on varmasti demokraattinen ja miesten oikeuksia ja naisten oikeuksia ja lasten oikeuksia kunnioittava paikka. Ne haluaa, että me mennään tuonne oikealle. Nikola, me jäätiin. Ne haluaa mennä johonkin yksityistilaisuuteen. Tänne näin. Meidän leikkiminen oli ilmeisesti vähän liikaa. Tai pelleily. Me joudutaan puhutteluun. Tai onkin passitarkastuksen, tullitarkastuksen. Ui saakeli, mikä tuoli täällä? Ruumiin on telottu tarkastus. Mä äänestän siis Nikolaa ensimmäisenä istumassa tohon. I'm gonna need some privacy on this. About that beer I owed you. It's me. Oh, se olikin oma. Barney. Se on Black Mesa. Yeah! I had to put on a show for the cameras. I've been working undercover with civil protection. I can't take too longer, they'll get suspicious. I'm way behind on my beating quota. Yes, Barney, what is it? Ah, tää on tuttu. Sorry, Doc, but look who's here. Great Scott! It's-a me! Both, Doc. Well, Barney, what do you intend? I'm thinking. I'm gonna say, let's just look at him, Lindicolot, Google's a tool. As long as he stays away from checkpoints, we should be okay. Listen, I gotta go. We're taking enough chances as it is. Very well. And tämä on synkkä tulevaisuus. Good to see you. Okay, Gordon. You're gonna have to make your own way to Dr. Kleiner's lab. Oh, man, that's what I was afraid of. All right. Gordon, before you blow my cover. There's no time to waste here, Gordon. Get a move on. Hei, mä tein porttasin! Tästä, siis me ollaan jossain autoritäärisessä paikassa ja nyt meidän pitää metsälakuiltaan pois täältä jotenkin. Joo. Okei. Okay. Miks mä oon täällä? No, aika lailla joo. Onko sen ensimmäisen alienhyökkäyksen jälkeen armeija ottanut vallan ja joku diktaattori ja sitten nytte. Ota kun mä näytän sulle lehtijutun. Löytyy vielä lehtiartikkeli tästä näin. Okei. Okay. Mä en itseasiassa muista tästä pelistä ihan hirveesti, elikkä tätä löytyy mäkin oon unohtanut oikeestaan tän niinku kaikki näin mitä tässä. Joo. Ootas. Eikä yhtään juotavaa. Sitten. Meidän kaikki tyhjiä pulloja. Joo. Yes, level change. No niin. All right. Mennään. Go. Uh-oh. Henksi, sun on parasta tehdä... No en nosta. Sakeli.
Kiitos. Kiitos. Ai, mä oon täällä. Mä saan täällä ruokaa. Okei, tota mä koitan houkutella sen tänne. No niin, juoksi. Oi, oi, mikä parkour. Will they ever deactivate the suppression field and let us breed again? Allow me to address the anxieties underlying your concerns, rather than try to answer every possible question you might have left unvoiced. First, let us consider the fact that for the first time ever, as a species, immortality is in our reach. This simple fact has far-reaching implications. Our genetic imperatives. It also requires planning. Oh, täällä on kyllä aurinko. Hyvinkin. Onks tää, onkohan tää nyt semmonen niinku koronapassi yhteiskunta? Tää on just semmonen yhteiskunta. Tää on just se. Mut mikähän toi keskellä oleva torni? Hmm. Se on jonkun peniskateuden vuoksi tehty. It's the building has been erected. Se on Brainwars varmaan taas. Instinct is inextricably bound to unreasoning impulses. And today we clearly pääsääkö täältä mihinkään? Saako täältä mihinkään liikkua? Tuli hälytys heti, kun menit siihen lähelle. Oho. Tää napsi mistä kuvia tää botti täällä. Totta kai se on valvontayhteiskunnan. Niin, niin joo, joo, totta, totta. Mennään oikealle päin, vaikka tonne sivukkeelle. Tässä, mistäs me, niin jo täältä taisi olla, joo. Pidätys menossa. Katos tonne vasemmalle, Nikola. Oh snap! Ai niin, täällä on näitä... Oota, niin, no niin, onks tää jotain? Onks tää jotain, mitä me ollaan houkutella sit pois? Ei. Mennään. Täällä on kuja. Täällä on tikka. Tikkaat ja kuja. Miss? Mä kujaa sinänsä. Jees. Mä tänään huolestuneita, missä mä... Vasemmalla tota löytyy ohranaa taas. Toi näytä hyvältä. Mennään oikein. Täällä ei ole ainakaan poliisi. Tuo toi. Always starts. First the building, then the whole block. They have no reason to come to our place. Don't worry, they'll find one. Mitä hän ne on muuten etsimässä? Tiedä. Se on muuten hauska fakta. On ihmisiä, meitä, jotka meitä rooli pelaa niin kuin Half-Life 2 normaaleja citizeneitä. On roolipeliservereitä tehty tälle. Hei! Mä löysin Nuken! Okei, roolipeli. Juu, roolipeli. Pelko roolipelaa. Aika jännä. Eli vähän niinku mun kyberpeli, mutta pahempi. Tää on liukumäki. Hei, kuka meistä painaa eniten? Se selviää nyt. Kato, tasapainottuuko se? Tää on silleen, kun ala-asteikäisinä leikit. Jee, karuset! Oi, nyt tuli speedia. Kato, se jäi. Hyvä, no niin, nyt siihen. Crazy physics. Toi laittaa kuvia.
on kiva, miten ne paitassa voi kokeilla tämmöstä outoa. Tuolla vähän parkourita. Tässä on hyvin paljon putsleja fysiikalla. Tuus tänne. Ui paska. Ja täällä on level change, 40 sekkaa. Vaihtuu. Level change tai sitten niin koko porukka. 40 sekkaa tai koko porukka paikalla. Mä oon siis nähnyt osia tästä läpipelusta, että mä tiedän jotain mitä täällä on tulossa, mutta en muista kaikkea. Mun fillari. Ylös vissi, joo. Siis tässä on kyllä niinku loistavat mekaanikat tässä. Mekaniikat tässä pelissä. Ylös vaan. Ja ne aseet ja kaikki siis, ne on ihan mahtavia siis, niitä on niin, niillä on niin kiva räiske. Siellä taas poliiseja. Mitäs täällä tapahtuu? Paikallinen kaasuryhmä. Kaasuryhmä menee sisään ilmeisesti. Joo. Jep. Mennään. Watch it, will ya? Without you knocking? And you know we still had a door. I told you they'd be coming for us next. Just this once, I hope you're wrong. No more. Kill dog. Okay, nyt vähän pelottaa. I can't take it anymore. Oho, tässä teleporttaa yhden. Hei, yo! In here! Että täällä toi haluaa, että mennään tonne oikealle. Head for the roof! There's no time to lose! Poliisi tulee. Mitä vittu? Mitä? Joo! Joo! Perkuu! Joo! Me vahkkaa kaikki! Perkuu! Pakoon! Katolla pitää mennä. Tulee porteen! Ylös vaan katoi! Tässä ei ole vaan mitään rivaa. Tänne. Ei, tänne. Pääsittekö? Joo, mä... Ne ei saanut mua kiinni. Tässä ei ole vaan mitään rivaa kommentoa tai mitään tämmöstä. Mä en oo selvittänyt. Kyllä tässä kai on niinku cheatteja, mutta mä en tiedä vielä tarkalleen, että miten... Kun mä en nyt saa tätä konsolia auki ainakaan ite, että... Ja tää yks... Sitten vaan parkouria. Noni, nyt lähtee. Tää ampuu teitä. Meitä ammuta. Siinähän naureskeli. Joo, ei jos pitänyt heittää niitä köylle kaljatelköön. Jaa. Oh! Ei! Mitä? Mitä? Mä en näe mitään. Mä lyötiin päähän. Ja tyrmättiin. Nyt mä jätin kiinni. Voi paska. No mä mielelläni jäisin tolle kiinni. Hei. You better hurry. Niin on nyt muija. Tää pisti niinku 5 vartijaa niinku maihin. Kova mimmi. Niin se tietysti. 6. Joo, se on. 6. Siellä oli 6 vielä. Aikamoinen. No huhuh. Tälle ei kannata vittuilla tälle naiselle. Älä lähettele sitä. Sä voit menettää raaja. Totta. Menee kolmas käsi pian. Siis mä naureskelen jatkuvasti, kun Nikolan hahmolla on tommonen reippi. Jatkuvasti. Mikä? Reippi face.
get my dad started on Dr. Joo, mä olin semmoinen mun äärennäköisesti. Oikeesti tää on ihan lapsellista. We've been helping people. Oho, se veti yhden parkourin. Mäkin pystyn. Oi, oi. Mäkin pystyn tohon. Here. Mitä? Se tarjoaa meille vähän juomista. No ei ois tarvi. Siisti juoma, automaatti. Kiitos, kiitos. Jep. Ase käteen! Oho. Teleportti. Tääkin on tullut. Oh, hello Alex. Well, almost all right. No näitä ei ollut kauheasti siinä ykkös. My goodness. Täällä on näillä jopa Windows XP vissiin jo käytössä. I found him wandering around outside. Bit of a troublemaker, isn't he? We owe a great deal to Dr. Freeman, even if trouble does tend to follow in his wake. Totuuksia. I must say, Gordon, you come at a very opportune time. Oh, suurennuslasi, joka toimii. I can't take any credit for the breakthrough, Doctor. Nonsense. Your talents surpass your loveliness. Let's just see if this thing works, okay? Well, is he here? There you are. Man, Gordon, you stirred up the hive. We can't keep him here long, Doc. Don't worry, he's coming with me. That's right, Barney. This is a red letter day. You mean it's working? No, no, there's nothing to be nervous about. What cat? We've made many surprises. Ainakin yrittänyt. What cat? Doc, since he's not taking the streets, you might as well get him out of his civvies. What? Oh dear, you're right. I almost forgot. Odotellaan, kun päästään Ravenloftiin. Eiku, Ravenholmiin. I've gotta get back on my shift. Oi, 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 oi. Here we go. Oi, yes. Oi, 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 oi. Oi, saakeli. Lamar, there you are. I thought you got rid of that pest. Certainly not. Asun valemmikki. Gordon, joo. She's debeaked and completely harmless. Ah, mulla kuulostaa noin loput, noin dialogit vähän pätkii ilmeisesti. Joo, se pätkii. No, not up there. Okay. No, no. Careful, Lamar. Those are quite fragile. Oh, fine. It'll be another week before I can coax her out of there. Yeah, longer if we're lucky. Barney, you're not an animal person. Well, Gordon, I see your HEV suit still fits you like a glove. HIV suit. I've made a few modifications. Okay. Käy hakeen toi suitti tosta. Tän on meillä, se näkyy nää vaan. The Mark V has suit has been redesigned for comfort and utility. Oh dear. Doc, we don't have time for this. At least get that suit to us, Gordon. Good idea. There's yeah. A charger on the wall. Meanwhile, I need that on that. Let's. Eli hetkinen, missä se on se? Ai niin, se on täällä, toisessa huoneessa se. Juu. You coming? No niin. Hei, tää ahdistelee mua! Joo, mä voin liikkua! Hei! Aattakaa! Nyt loppu! Tää jätkä... Oh.
Tällä ei ole pätkä. Ei vittu. Ei, mä en täällä ollut. Nyt kuulet naisen tähän. Vaatikaa naisen, kun se on paikkoja mieluummin. Ei luoja. Are you ready for us, Dad? Ei jumi! Let's do it. Let's see. The massless field flux should self-limit. Voi paska. The manifold parameters to base LT orbiform Hilbert inclusive. That's what you said last time. Hey, yeah, about that cat. Initializing in 3, 2, 1. Doctor, the plug. Dear me, you're right. Nice, Nancy. No, että se voi pistää johtaja seiniin. You gonna let Gordon throw the switch? No niin, voidaan olla sähkömiehiksi. Nikola voi painaa nappia, mikä hajottaa naisen atomeiksi. Missä? Onko se tossa? Se on varmaan toi tossa oikealla. Tossa on vieressä. Siinä. Final sequence. Commencing. Now. I can't look. Holy shit! Sä oot seuraava. Joo, mä en äänestä, että nää flyppelit. Science, bitch! Hey, Doc! Thank goodness. My relief is almost palpable. Fantastic work, is it? Well, I can't take all the credit. Dr. Freeman proved an able assistant. Let's go ahead and bring Gordon through now. Right you are. Good job, Gordon. All right, Barney. Your turn. Gee, thanks. Gordon, as soon as you're in position, we'll send you to Eli's. And not a moment too soon. Noni, Nikola, sun vuoro. Once you're safe and ensconced in the transmitter... See you on the other side, fellas. No, pitäis mehän kaikkeen ilmeisesti. Joo. Okei, jos tää pukaa, niin ja me kaikki... Tää on vähän ahdasta. Tää on vähän ahdasta. No, pidäkää mua. Good luck out there, Gordon. Yes, indeed. Mä oon tänään alhaalla. No niin, kaikki menee vikaan, kun me ollaan täällä tietenkin. No niin, joudutaan taas johonkin toiseen ulottuvuuteen varmaan. Tänään me ollaan se, joka joutuu ties mihin. Mutaankin. Riidi ja G-mies. Katos! Mitä ihmettä? Mikä toi papparainen on? Onko se joku diktaattori? Se on tän sään kaupungin joku päällikkö, pormestari. Sehän on muistaakseni tää Blacklist-alentinen johtaja. Okay. Kenen kanssa se kommunikoi siinä? Varkkala. Kala. Missä vi? Me ollaan nyt jossain... Mä oon nyt jossain ulkona. Joo, tässä on kameroita ja... Oh snap! Kiä helvettiin täältä. Me tänne ihan ulkoks. Shiftissä on muuten aika... Tässä on hyvät boostit tässä. Tulee kuulu tommonen oikein ääni, kun lähtee. Joo. Tuossa teleporttaus ei oikein onnistunut. Mikä se... Onks se Black Mesa niinku siis Half-Life 1 joku DLC? Ei, kun se on se paikka, missä mä oltiin. Siis se on niinku tavallaan remake Half-Life 1:stä tai joku semmonen vastaava. Sen nimi. Black Mesahan on sen tiedelaitoksen nimi. Mikä siinä on siinä ykkösessä? Kyllä.
I'd come with you, but I gotta look after Dr. Kleiner. Oh, and before I forget... Kyllä, kyllä. No niin. Good luck out there, buddy. Oli vähän epäonnistunut tuo teleportti. Niin, kas kumma. Joo. Miten teillä on tommoset ihme retkeilykamppeet? Me ollaan sissejä. Se on vaan nää, kun me ollaan nää niinku siviili, näitä muita siviilejä, nää meidän hahmot, niin tota, se suitti on tota, meillä on siis kaikilla tämmöset retkeilyvarusteet. Joo. Tässä ei jostain syystä voi valita Freemania ja Gordon Freemania kai niinku tässä modin pelissä tai kuuppipelissä. Kaikkihan voi olla sellaista. Niin. Jaha, täältä tulee. Hakataan se paseen sijainti on paljastunut. Jaha, siellä on. Run, Forest, run. Ei täältä ei pääse mihinkään. Vai pääseekö? Hetkinen. Se johdettiin täällä on juna auki. Run! Run, run, run! Älä pääse junan katolle. Siinä tikka. Voi vitsi. Mä lagaan, ei vittu. Jaa, niitä on paljon tässä näitä. Räjähtää. Saaks joku pistooli? Ei kun shokki... Joo, mä sain ainakin. Aa, kato. Mä sain patukan ja Nikola sai pistooli. Noni. Eli jättekö te? Mulla on vaan sorkkaa, että siellä on muuten... Mene. Aa, mulla siivitty sen niskaan ja... Joo, meni jo. Siellä on... Mä otan siltä. Ai, okei. Okay. Sori. Otan seuraavalta. Jes, sain, mutta mulla ei vissiin ole yhtään luota. No hei. Mä voin tiputtaa jotain. Esimerkki. Okei, okay. Saat sä tiputettua 9 minuutin. Joo, oota hetkinen. Take some ammo! Ei, ammutaan puluja. Jee, sain mulla nyt kolme ammusta sain. Mulla pystyy ampuu. Oi. Katsikaa mä edellä. Eiku nyt mulla on ihan sikana ammuks. Jes. Lahtasin siihen puluun täällä. Nice. Yps. Mitä? Räjähtiks Nikola palatiks? Jotain. Eiku minä. Eiku Rami räjähti palasiks. Rami, hakko tää tynnyriin. Se joku räjähtävä. Niinpä tietysti. Tää tynnyri. Niinpä tietysti. Räjähtit Rami. Flammable, tässä on vielä flammable. Oi vitsi. Meinasin jäädä junan alla. Juu. Ah. Ai sä respasit. Piti hyvätä sen junaan, mut sitä tippuu. Tulit sä tota respawnasiks automaattisesti vai? Oroko, takana. Mä
Ai vitsi, taitaa olla, ei kyllä pääse mihinkään. Sitten ok. Joo. Tota, tietysti pantikaa puuta ainakin. Suojatkaa mua. Cover me while I reload. Mä katson tän huoneiston tässä vieressä. Mä saan jotain luoteja. Onko ollut haulikon luoteja teiltä? Joo, mihinkäs suuntaan täällä sitten? Siinä on metki. Mistä me tää ammutaan? Ylhäältä. Takaa tulee tota... Katsotaan se, että täältä joku... Mistä pääsee tää eteenpäin. Se on kamo. Samille päin. Cover me while I reload. Eikö ookin muuten Nikola loistava tää kombatti tässä? Mä tykkään tästä. Jep. Mulla loppuu ammukset pistoille. No mä menen sähköpampu. Nyt sain ammuksen. Varkaa junaa. Yes. Let's go. Siitä vaan alas. Mihin me ollaan menossa? Hypätään alas jorpakkoon. Tää on kyllä loistava. Tää on ihan törkeä hyvin tehty. Minkä vedellä kuulikaan puhetta? Joo, se on vähän heikommin kuuluu. Kuulosti. Kaikuu. Joo, tää kaikuu tavallaan ihan kuin olis vedellä itekin. Joo, niissä huoneissa ei kaikua. Aika loistava. Tosiaan. Hei, piti vaan sanoa semmonen asia. Jo veden alla ei kannata puhua. Guess those sirens are for you, huh? Good thing you found us. You're not the first to come through here by This is the free man. The Combine's reckoning has come.
Puhuks toi? Joo, mikä tää nimi on? Portekantti. Ne on nykyään ystäviä. Joo, me... Makes sense. Me vähän lahdattiin niitä. Civil protection catches you down here, it's bad news for the whole railroad. We serve the same mystery. Keep going. Let's see it later. Attention, community. Unrest procedures code is now in effect. Ihanaa, kun ei oo platformaus tullut vielä. Joo, ei tässä pelissä. Ai mikä ei oo? Olet onneksi ei tullut platformausta vielä. Juu, ei. Mitä se tarkoittaa? Barnacle. Sä pelastit Gordon, mutta se kuoli. No voi ei. Siis platformaus on niinku tasohyppely. Aa, joo, tässä ei ihan hirveästi oo sitä, mitä ykkösessä oli. Ota mun kaverin mukaan. Tää on paljon tämmönen toiminnan täyteisen tarina kerronnallisen. Miks sun ääni kaikuu vitusti? Mitä? Tää on kato, tää on tämmönen, kuitenkin tämmönen luola tai tämmönen tunneli, missä varmaan... Kaiku. Aasian konekiväri, poroko. Sivusta tulee... Mulla on loppu parit. Mä voin se heittää sulle vähän. Joo, mä voin taas heittää. Mä oon täällä takana suojassa. Miten se heitettiin? Mikohan se G tai joku? B. Miten se annettiin te B. Luoteen? Yes, kiitos. Paljon sulla on? Mulla on nyt 18 ja 18. Tuolla on kaikkea armoriaita ja kaikkea kivaa. Varmaan tosta putkesta pääsee. Mieshakkeja. Täällä on... kaikkea kiva. Ja takana on sitten räjähtäjätynnyreitä, että kannattaa olla varovainen. Joo. Tule. Joo, anna palaa vaan. Say hello to my little friend. Ai että on kiva. Oi vitsi, mä jätin yhden tuolla kaukana ja kunnolla. Mä kuolen. Oi vitsi, noin. No ne on, joo ne ei onneksi pala. Mutta me kyllä räjähdetään, jos ne joku ampuu, niin suojaa vaan. Kato, siellä on, onks G-man? Kato, G-mani. Mistä tulee? Joku ampuu singolla. Ohjuksia. Mitä?
mä heitin jonkun aseen tonne. Miksi teit sen? Nyt tästä. Mä tiiä se vaan, mä niin kuin tykkiin se, että... Mä tulisin ne justiinsa. Pitääks hetkinen, pitääks mä nyt taaksepäin vai eteen? Kumpaan? Ammuten sitten, ammuten tässä spawnaa noita vihollisia. Go. Tietä, joo. Joo. Siihen tuli uusi tie. Mä loppuun ammuksen. Mulla on kaksi vuodet kans. Mulla on kaksi lippaalista, mikä te edellä. Kieli. Vasemmalle pääsee. Täällä joku nainen. Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead. I'm gonna stay here in case any others come through. Gotta keep the railway alive. No, ei se pitää lyödä. Ei muuten usko. Ammuksia tuossa alalle yksi peroksi. Siinä se on ihan... Räjähtää!